Sota-aikakaan ei tappanut koripalloa Suomesta, vaikka se teki sen pelaamisen joskus hyvinkin vaikeaksi. Mestaruussarjaotteluita jouduttiin keskeyttämään pommitusten vuoksi. Pelaajat siirtyivät väestösuojaan ja kun matsit olivat veikkausotteluita, niin kun hälytys oli ohi, niin palattiin saliin ja pelattiin ottelu loppuun, niin saatiin veikkaukseen sitten merkintä ykkönen, risti tai kakkonen. Ja näitä ristejäkin tuli aika paljon, koska silloin koriluvut olivat niin pieniä, että tasapelit olivat suhteellisen yleisiä. Mitä sitten tulee itse pelaajiin tuona aikana, niin mieleeni on jäänyt erikoisesti Esko Karhunen, joka teki mittavan uran suomalaisessa koriksessa. Hän pelasi Kiriveikoissa. Hän on voittanut eniten Suomen mestaruuksia, siis enemmän kuin yksikään toinen pelaaja. Ja Emmu oli maajoukkueen mies ja sinänsä erikoista sekin, että lehti uutiseksi saakka meni se, kun Emmu sai Amerikasta koripallotossut, niin lehdissä kirjoitettiin, että ensimmäinen pelaaja, joka pelaa amerikkalaisilla koripallotossuilla. Tällaista se oli silloin sota-aikana.